Niin, sarjani rikosuutisesta jatkuu. Helsingin käräjäoikeus tuomitsi Irakin armeijan sotilaana toimineen miehen sotarikoksesta. Ja tämä uutinen on julkaistu Ylen kotimaan uutisten internetsivuilla 10. tammikuuta 2019. Tuomittu oli esitellyt videolla kuolleelta ISIS-taistelijalta leikkaamaansa päätä. Mies on 41-vuotias. Ja oikeuden mukaan Irakin armeijan sotilaana ollut mies kohteli kuolleiden ihmisten ruumiita halventavasti ja loukkasi heidän kunniansa Irakissa kevät-talvella 2015. Kyse on kahdesta videosta. Toisessa hän leikkaa kuolleen ISISin taistelijan pään ja toisessa hän poseeraa palavien ruumiiden edessä. Hänet tuomittiin 1,5 vuoden ehdolliseen vankeuteen. Korporaalina Irakin armeijassa palvelut sotilas myönsi oikeudessa leikkaanneensa kuolleen ISISin taistelijan pään irti ja roikottaneensa päätä kädessään. Tämän jälkeen toinen sotilas oli roikottanut päätä ja tuomittu mies oli näyttänyt voitonmerkkiä, mies kertoi. Kolmas henkilö on kuvannut tapahtuman. Hän myönsi, että hänen joukko-osastonsa oli poseerannut palavien ruumiiden edessä. Hän kuitenkin kiisti sen, että olisi osallistunut ruumiiden polttamiseen. Käräjäoikeuden päätöksessä tai tuomiossa sanotaan, ISISin paikalliseen väestön kohdistamien tekojen julmuus ei ole peruste pitää epäinhimillistä ja ihmisarvoa alentavaa kohtelua hyväksyttävänä.